Moro! Tänään oltais taas tän Kevariskootteri moottorin parissa. Tää oli 100-kuutioinen, nyt tää on vähän isompi vielä. Kun on tuo Airesalin sylinterisarja tuossa, mutta tällä kertaa nyt kaatan tätä syytyspuolta. Eli meidän olisi tarkoitus saada syytysennakkoa säädettyä aikaisemmalle. Näissähän on syytysennakko pitäisi olla noin 15 astetta. Eli syytystapahtuma pitäisi olla niin 15 astetta ennen yläkuolokohtaa. Minun parhaiten tehojen kannalta. Elikkä täällä on CDI, mikä sen määrittää. Täällä tämmönen palikka. Ja tämä on nyt semmonen kapistus, että tähän ei saa esimerkiksi mitään niinku semmoista kisa-CDItä tai rajoittamatonta tai ylipäätään mitään muuta kuin näitä vakioita. Tai mä en ainakaan löytänyt. Tai näiskään, mitä näitä onkaan, näitä vaikka mopoihin saa, eihän ne oikeesti ole rajoittamattomia. Tai niinku harvemmin vakiotkaan on niinku rajoitettuja nuo noin. Vaan niissä on syytys vaan liian myöhäisellä vakiona. Elikkä kun lähdetään virittämään mopoa tai skootteria, mitä ne virittääkään, niin se on yleensä aina kierrosten nostoa ylemmäs. Elikkä jos vakiona kiertää vaikka 7-8 tuhatta kierrosta minuutissa, ja sitten kun virittää, niin kiertää vaikka 10 000 kierrosta minuutissa, niin tehoalue nousee tietenkin, tai kun tulee lisää tehoa, niin tehoalue nousee ylemmille kierroksille. Ja siihen tulee semmonen ongelma, että tämmönen vakio CDI, tää on suunniteltu sinne jonnekin normikierroksille, ja siellä se ennakko on vaikka nyt sen 15 astetta. Se nyt vähän riippuu vähän kaikesta, että miten paljon se pitäisi olla, mutta noin 15 astetta ennakkoa. Se pitäisi olla suunnilleen siellä tavallaan tehoalueella tai niin kuin max-tehojen paikkeilla siellä suurin piirtein. Elikkä se ongelma on semmonen, että vakio CDI alkaa säätämään syytystä myöhemmälle sen jälkeen, sen max-tehojen kierrosluvun jälkeen. Ihan vaan sen takia, ettei mene moottori hajalle. Sitten kun me aletaan virittämään tämmöistä näin, ja nostetaan kierrokset vaikka, no tässä on vakiona 7000, mä aion nostaa ne jonnekin 10 tonnin paikkeille nyt aluksi, sitten myöhemmin ehkä lisää, katsotaan miten tää toimii. Niin sitten meillä voikin olla ennakko siellä vaikka nollas jo, jos oikein huonosti käy. Tai 5 asteesta tai jotakin siellä korkeammalla kierrosluvulla. Eli sen takia, nyt me päästään tähän vasta niin kuin tämän päivän niin kuin aiheeseen, eli meidän pitää saada aikaistettua syytystä sinne 15 asteeseen. Mä en tiedä miten myöhäistä tässä sitten oikein on se nyt. Jos mä nyt lähtisin tätä testaamaan, niin sen saisi kyllä selville, mutta tämä ei ole vielä käyntikuntoinen. Ja siihen voi mennä kuukausi parikin, että tämä on, tai vaikka 3 kuukautta ennen kuin pääsee edes testaamaan. Mutta sen mä tiedän, että tässä tulee syytys olemaan liian myöhäinen siihen, kun mä nostan ne kierroslukua ylemmäs, niin syytystapahtuma vaan tapahtuu liian myöhään joka tapauksessa. Eli, että me päästään siitä ongelmasta eroon, niin tätä pystyy modaamaan. Eli me ei tätä tässä on vauhtipyörä. Tätä me ei modata, vaan tätä staattorin kiinnitystä. Me käännetään sitä niin, pikkasen. Tai katsotaan minkä verran tuolla on varaa. Eli me periaatteessa niinku, me sitä perusennakkoa me muuetaan.
Se nyt ei periaatteessa haittaa mitään. Sehän menee nyt tavallaan se kierrosluku sitten, tai se muuttuu se ennakko joka kierrosluvulla. Eli se on sitten eri tyhjäkäyvillä, mitä se oli aikaisemmin ja näin, mutta se nyt ei niin kuin tässä käytössä sillä ei ole mitään väliä, että vaikka ennakot heittää vaikka sen 10 astetta, niin se on ihan sama, että sillä ei ole mitään väliä. Ja tämä on muutenkin, että kunhan siellä teho on, niin että ei tällä paljon niin kuin alle se vaikka 10 000 rpm niin kuin ajatakaan. Että kunhan siellä on se ennakko kohdillaan, niin se nyt piisaa mulle. Mutta lähdetään tätä nyt selvittämään tätä hommaa tästä seuraavaksi. Eli ekana meidän pitää saada tämä propelli tästä pois. Tää on vaan ihan perus tämmöisillä lyhyillä pulteilla kiinni. Ristipäisillä. Enkä tämmösiä käyttäisi missään, mutta tässä nyt sattuu olla. Mä kyllä vois vaihtaa vaikka kuusiokoloihin. Elikkäs täällä me nähdään nyt vauhtipyörä. Ja tässä näkyy pick-up. Eli meidän pitää tämän pick-upin paikkaa saada siirrettyä. Ja moottorihan pyörii näin päin. Näin päin tää pyörii tässä, eli näin. Elikkä meidän pitää saada tätä liikutettua vastapäivää. Sen verran, mitä me tarvitaan. Että me saadaan se aikaisemmalle se syytysennakko. Eikä periaatteessa, jos se tässä kohtaa nyt syyttäisi, niin tässä saa liikuttua tänne päin sitä aikaisemmalle. Eli me pitää siis periaatteessa tätä saada ylöspäin vaan siirrettyä. Sen verran mitä me halutaan. Mutta meidän pitää saada tämä nyt tästä ekana irti. Mä ajattelin siihen pultti pystyy, että saan ton mutterin tuosta irti. Niin jatketaan kohta. No niin. Sitten jos otin tämä tästä nyt irti. Nyt pitäisi saada tuo vauhtipyörä tuosta seuraavaksi. Sitten me tarvitaan ulosvetäjä tuolle. Täällä on kiila tuo noin, niin se haukkaa aika hyvin yleensä tämän kiinni. Niin. On täällä pari erilaista ulosvetäjää. Täällä on PV-ulosvetäjä. Tämä käy tuohon ja sitten on tämmönen pussetin joku yleismalli. Mä tykkään tämmöistä pussettia käyttää, tää on hyvä. Tämä nyt käy melkein kaikkiin skoottereihin. Ja se tulee näillä ruuveilla vaan kiinni. Ja tuotin tuolla oli äsken. Tai jäähdytin propelli. Oli tuolla kiinni, niin se tulee näillä vaan. Täältä vaan kiinni. No niin. Lähtiin vähän järeempää työkalua, kun oli niin pahasti jumissa tuo. No niin, nyt se lähti. Eli aikamoista momenttia vaati, kun se ei varmaan ole koskaan irrotettu. Tätä vauhtipyörää, niin kohtuu lujaa sai kyllä vääntää, että tuon sai irti. No joo, katsotaan se. Mitä näyttää? Tämä on ihan tämmönen perus skootterin vauhtipyörä, ei mitään ihmeempää.
Varmaan justiin sama, mikä on Mopo Aeroxiskin ainakin näyttää. Täysin samalta. Mutta nyt vielä kiinnostaa tämä homma, että miten paljon täällä on säätövaraa. Kun meidän on tarkoitus saada tätä nyt käännettyä, eikä tämä mistään pick-up tästä tosiaan on tämä, niin tästä saa ylöspäin jonkun verran, vaikka joku 10 astetta, niin sitten ennakko voi olla kohdillaan, ei voi tietää. Sen pitää lähteä testaamaan ihan, että sitten kun tämän saa joskus kasaan, että mikä siellä toimii oikeasti hyvin, että se on niinku testin kautta vaan tehtävä se homma. Mä voisin samalla ottaa tää öljypumpun tästä pois, kun sillä ei tee mitään. Se tosta irtoaa samalla vaivalla nyt pois. Niin. Ja nyt pitäisi irrottaa tämä kumminkin tästä tämä staattori seuraavaksi. Katsotaan miten se sitä lähtee. Taas tänne vähän valaistuu, jos se auttaisi jotakin. On vielä erittäin tiukalla nuo, niin laitetaan tuohon vähän järeempää välinettä, niin saadaan nuo pois. Käytetään tämmöstä iskuruuvitauttaa. Eikä tää ihan toimii niin, että tänne vaan lyödään ja täällä on jous sisällä, mikä vääntää tätä pulttia sitten aukipäin, kun tähän iskee jollakin. Kohtuu tiukalla. Tarvitsee vähän enemmän iskuvoimaa näköjään. No niin, ja se irtosi. Sitten täällä on toinen vielä. Tehdään sille sama juttu. No niin, ja nyt sekin lähti. Oli kyllä erittäin tiukalla nuo. Huomaa kyllä, ettei ole kyllä koskaan noita irrotettu. No nyt päästään nämä nyt täältä pois. Näin. Nyt tämä pitäisi sitä irrota. Kyllä. Tuotaan täältä vaan nämä liittimet auki. Täällä on tää valojen liiti, on tämmönen pikkunen. Nyt päästään se tosta auki. Ja täällä on tää syytyksen, on toinen tämmönen CDille ja muualle tämä näin. Otetaan sekin tuolta irti näin. Nyt me saadaan tämä täältä nypättyä. Näin. Ja tässä meillä on nyt tämä staattori. Tässä näkyy olevan jonkun verran
tästä katsoin niitä säätövaraa. Eli sehän oli siellä nyt näin. Ja meidän on tarkoitus saada käännettyä sitä pikkasen näin. Tätä pick-upia pikkasen ylöspäin. Eli se tässä meillä on se idea tässä hommassa. Mä voisin oikeastaan kyllä seuraavaksi nypäjää tämän pois tän. No joo, nyt mä sain nuo turhuetta nypättyä pois, niin mä otin samalla tän pyörän tosta pois, niin sen pumpun mikä oli täällä näin, senkin tästä samalla poistin. Ja nyt on vähän paremmin täällä näköisellä kaikki on tarvittavaa. Elikkä nyt tätä pitäisi saada säädettyä pikkasen näin päin. Eli me tehdään tänne urat vaan. Tässä on ton verran tilaa. Me tehdään tähän urat vaan jollain vehkeellä. Vaikka porakoilla tehdään vierille reikiä vaan tohon ja yhdistään ne, niin me saadaan tähän sellainen pieni pelivara. Mehän voin tällä nyt tarkistaa, että tää on mennyt vähän huonosti tämä tässä, kun tää pääsi kastumaan tossa, kun mä jotain mittailin. Niin. Mutta me saadaan, jos tehdään tällä näin, niin me saadaan tuuhon tommonen justiin teipinpala tossa, niin ei näe, mutta semmonen 15 astetta saadaan pelivaraa tällä. Kun me tehdään tohon uraa, niin semmonen 15 astetta saadaan. Pikkasen ehkä vajaa, saadaan tähän sitten säätövaraa, että saadaan ennakkoon lisättyä. Eikä seuraavaksi vaan poraan tuohon reikään. Se on niin näin yksinkertainen homma. Tai jos joku on katsonut mitä muita skootteripätkiä, niin mähän jouduin sille mun 70 setille tekee kans tämä, vaikka siinä oli säädettävä CDI. Siinä oli semmoset vivut vaan mitä pystyi säätämään, niin, mutta siinäkään ei ennakon säätö riittänyt. Niin piti tästä ottaa lisää ennakkoa siihen vielä, että saatiin se toimimaan. Mutta mä nyt tein tähän nyt seuraavaksi porakoille vähän sitä säätövaraa, niin katsellaan sitä kohta lisää. Tästä vaan siis reikä. No niin, elikkä nyt se näyttäisi täältä, eli siellä on tommoset urat nyt tehty, missä pystyy pultti liikkumaan, eikä nyt meillä on tuossa nyt jonkun verran tuommoinen reilu pari senttiä nyt säätövaraa. Eli nyt me saadaan tätä pick-upia siirrettyä aikaisemmalle, eli ylöspäin. Tämä laittaa nyt paikoilleen. Näin. Katsotaan tätä nyt lähempää vielä tätä mun patenttia, että miten mä tuossa nyt teinkään. No niin. Sitten päästiin tän videon tähän aiheeseen. Elikkä tässä on nyt tämä asento, mistä mä oli alun perin tämä staattori. No, mä tein ton verran nyt tää säätövaraa. Ja tästä nyt nähdään niinku suurin piirtein tuossa säätövaraa nyt sitten on. Tää tosiaan pääsi kastumaan, kun mä mittailin jotakin ja tuli lunta. Niin. Mutta täällä nyt nähdään niinku nyt suurin piirtein nuo asteet.
Se on jotain tuommoista 15 astetta suurin piirtein, mihinkä nyt tuo säätövara riittää. Eikä se voi olla ihan sopivakin. Eli nyt tässä on vakioennakko. Ja nyt kun mä kääntän tänne päin, nyt meillä onkin huomattavasti enemmän ennakkoa. Kun tää pick-upin paikka muuttuu. Eli tää vauhtipyörä pysyy entisellään. No, minnekä se meni? Eli tästä ei tämä paikka muutu mihinkään. Mutta tämä staattori kääntyy. Näin. Eli se aikaistaa nyt syytystä. Eikä periaatteessa meillä on tässä nyt säädettävä tämä syytys. Tavallaan. Eikä pystytään säätämään nyt sitä koko syytyskarttaa niin aikaisemmalle aikaisemmalle. Myöhemmälle me ei saada säättyä. Sitäkin saataisiin kyllä säättyä, jos mä laittaisiin tuonne varaavaa. Mutta sitä me ei hyödytä mitään, kun me halutaan lisää ennakkoa tähän näin. Koska se syytys on liian myöhäisellä siellä 10 000 rpm kierroksen paikkeilla. Ja tällä me saadaan nyt korjattua se varmaan. En tiedä riittääkö tämä säätövara, mutta on tuo kyllä lisääkin sitä. Täällä on kyllä varaa, että sitä saa kyllä jatkettua huomattavastikin enemmän vielä, että ei se ole siitä nyt kiinni tämä homma ollenkaan. Tämä laitan tänne maksimi ennakolle tänään. Kytken nyt seuraavaksi ja sitten päästään myöhemmin testimään, että miten tämä pelittää. No niin, nyt on tämä niinku staattori täällä hollilla. Ja tässä on nyt se homma, mitä mä tässä hain nyt takaa tässä koko operaatiossa. Elikkä nyt pystytään säätätä ennakkoa näin paljon. Tässä se oli alun perin. Ja me saadaan tähän käyttöä noin 15 astetta lisää. Lisää ennakkoa, kun säätään näin tämä. Ja tähän kyllä saa lisääkin, jos tarvitsee, niin tämä on vaan tavallaan tuon pidike tuon johon, niin se ei haittaa, vaikka sen pistäisi poikkikin. Niin tuohon saisi kyllä lisää varaakin vielä. Ainakin se 5 astetta. Ja tämä nyt oli tämän videoaihe. Eli tämän syytyksen säätö. Ja tästä siis hyötyy, no periaatteessa tästä hyötyy heti, jos nostaa kierroslukua vaan ylemmäs. Eikä ylipäätään tekee mitä tahansa viritystä. Vaihtaa pakoputken tai mitä vaan, niin tästä hyötyy siinä vaiheessakin jo. Ja mulla on ollut kaiken maailman kisasähköjä ja kaikkia, mutta mä oon huomannut, että niillä ei tee mitään. Jos vaan tajuaa, että tätä pystyy säätämään tosiaan, että vakiotakin pystyy säätämään. Tai sitten ostaa säädettävän CDI, mutta ne ei yleensä toimi vaan. Kaikki mitä mulla on ollut, niin ne on ollut huonoja. Ja tämä on oikeasti kaikista toimivin konsti. Tämä näin. Omasta mielestä. No niin, mä tän nyt tästä kasaan ja sitten alkaa olla tästä oikeastaan kaikki tehty tästä skootterista, mitä nyt tarvitsee tehdä ennen testiajoa. Tänne kannattaa vaihtaa ehdottomasti samalla
kuusiokolopulti. Mä voin näyttää kohta, että minkä takia. Saadaan tätä ennakkoa niin paljon kuin saa. Näin. Nyt laitetaan tää vauhtipyörä. Täällä on tosiaan kiila täällä kampiakselissa. Ja täällä näkyy tommonen ura. Mihinkä se menee, tuolla näkyy. Tuolla noin niin. Että tämän ajoitus säilyy oikeassa kohdassa. Tähän saa kyllä semmosia kiilojakin, mitä pystyy, tai missä on niinku mikä säätää vähän sitä ennakkoa, mutta semmonen, että tähän meidän käyttöön riitä mitenkään. Että ehkä jos niinku teharin tai niinku semmoisen laittaisi, niin semmonen olisi ihan toimiva ratkaisu, mutta ei tässä käytössä enää toimi semmonen. Noin, se on siellä. Lyö vaan prikka tuolta ja sutteria. Eikä nyt kun tänne on vaihtanut kuusiokolot, niin nämä saa täältä vielä auki. Juuri nämä tämän vauhtipyörän kanssa. Säätömahdollisuus nytkin vielä. Ja saadaan tästä vielä säädettyä se. Tää vauhtipyörä on paikallaan. Muutenhan me siirrottaa tää vauhtipyörä tästä joka säätökerran välissä. No tällaista nyt ei tarvitse, kun on tosiaan ne kuusiokolopultit täällä. Jos oltais nämä laitettu, niin näitä ei ole saanutkaan enää kovin helposti irti. Tai olisi varmaan justiin voinut saada, mutta ei lähdekään niin helposti. Joo, laitetaan nyt mutteri tuonne kiinni ja tuolta vähän. Noin. Se on siellä. Hyvä. Pidetään vaan tämä nyt tonne vielä kiinni. Tähän kyllä kannattaisi melkein laittaa jotkut paremmat nämä pultit kuin nuo ristipäiset, mutta kyllä ne tässä käytös vielä menee. Näitä ei kumminkaan hirveän kireelle tarvitse saada. Sitten on vielä yksi juttu tekemättä. Elikkä tämän pick-upin ja vauhtipyörä välyksen kannattaa säätää niin pienessä kuin vaan mahdollista.
Niin pies kun sen vaan saa, niin se kannattaa oikein säätää. Tai mä oon huomannut, että se toimii paremmin, mitä pienempi on välys tossa on. Tuo voi olla tosikin iso. Nois tuo välys. Alun perin tosiaan. Niin. Se auttaa, kun sen säätää minimiin. Niin, täällä vauhtiperässä on tuo korkeampi kohta tuolla. Näkyy tuo korkeampi kohta. Niin sen pitää olla mahdollisimman lähellä pick-upia, mikä tässä on. Eli tosta vaan löysää nuo ruuvit ja sitten säätää tuon niin lähelle kuin sen vaan saa. Eli tämä mä löysin tästä näin. Säätään tämä vaan tähän oikeaan kohtaan. Ja sitten vaan kiristää nämä. Niin, ja nyt se on niin lähellä kuin sen vaan sai. Sai säättyä tosiaan. Sitä ei näköjään saanut osumaan edes mitenkään, siellä on niin vähän sitä pelivaraa, mutta se nyt on siellä nyt. Tämä homma valmis. Joo, tämmönen video nyt oli tällä kertaa. Toivottavasti oli jollekin apua. Morjens.